Moi, mä vähän esittelin teille, mitä kaikkea täältä löytyy valmiina. Mä ajattelin pitää vähän tämmöistä varaston tyhjennystä. Ootko mukana? Täällä täytyy vähän kuiskailla päiväunen aikaa, kun kuvailee, mutta löytyy imetyskoruja, tämän värisiä valmiina. Nämä on meillä ihan suosikkeja, ei enää käytetä imetyksessä, mutta meillä pieni maistelee näitä ihan muuten vaan, että nämä on ihan parhaita. Olisiko joku hyvä väri? Näitä saa myös tilauksesta omien toiveiden mukaisesti omilla väreillä. Löytyy pyöreitä ja noita hexagon helmiä. Mä vähän näytän, mitä täältä löytyy valmiina. Korviksista olikin äsken oma esittely. Mokin pinoajia, 04 ja 03 kokoisia. Muutama valmis laukkukoru löytyy. Muutama käsikoru löytyy. Sitten on helmikyniä tämmöisillä teksteillä. Näitä saa omilla teksteillä ihan. Näihin saa 3, 4 tai 5 kirjainta. Ihan saa itse valita. Sitten täällä on avaimenperiä eri teksteillä. Näitä saa myös ihan omalla tekstillä tilauksesta. Sitten on näitä fleksileluja. Nämä on lasten suosikkeja. Sitten löytyy hevosaitoja. Näitäkin saa tilauksesta. Tuttinauhoja muutama malli. Ja sitten on näitä avainnauhoja eri värisiä valmiina. Kaikkia saa tilauksesta omien toiveiden mukaisesti. Omien värien ja tekstien pohjalta tehdään. Sitten löytyy valmiita kortteja. Joulukortteja en nyt kuvannut, mutta mä vähän näytän, että minkälaisia täällä olisi valmiina. Olisiko sopivia tarpeisiin? Vähän hankaloittaa nämä pussit. Olisi pitänyt ottaa pusseista itse asiassa nämä kaikki pois, niin olisi saanut vähän paremmin selvää, mitä näissä on sisällä. Jokaisessa on kortti ja kuori. Vähän erilaisia. Tämmösiä. Ja sitten mä ystävänpäivänä tein tämmösiä pieniä tsemppikortteja. Nämä on pienempiä. Tässä on kaksi korttia, niissä on aina joku tommonen kiva viesti. Ei se tarkentanutkaan siihen, mutta tässä lukee: sisko, sinussa on kaikki. Sitten on esimerkiksi aina on toivoa. Niin ihan kivoja tsemppikortteja.